Okay, let's start the game. Corpse Killer 25th Anniversary Edition. Dying, Lieutenant. Zombie bite got a poison in you. Winston Crow. Yeah, man. Hey, bro, I like your piece, man. Yeah. We can party some now, huh? I and I not so dumb, bruh. Bet you bag my dad with that shooting iron, huh? Me tell you what. You help me get treasure here. I be your taxi. Keep your living, man. You wanna get big, a hammer cheap like what Arnold got in Hollywood, huh? Oh, zombies. Welcome, wagon. Light him up. It's just... what is that? Yeah, what was that? Good shooting, brah. Yeah, man. Lots of buzzard meat. Joo, tulikin siinä semmonen pieni häiriö, kun tuli asentelemaan yhtä integroitua mikroa tuonne keittiöön, niin mä ajattelin, että kun oli jo... oli näin alussa striimi, niin mä ajattelin, että antaa se asennella rauhassa tuossa, ja sitten kun se lähtee, niin sitten pistetään striimi uudestaan. Tuli aloiteltiin alusta. Mut nyt pelataan. Corpse Killer. Vaikuttaa aika käymäiseltä peliltä, mutta... Just tooly gas. Him just pulled the trigger. Cool toy. I bet you know how to turn it on. And I bet you know how to do a lot of things. What do you know about this guy, Lieutenant? Necrobiologist Dr. Elgin Hellman, the backroom darling of the Pentagon and the White House. I figure they set him up on a hush-hush project gone haywire, and you're the exterminator. I'm right, aren't I? Mm-hmm. This be blowgun. Take out sentries. They tough man. Mercenary fighter. If you get into camp, go everywhere. Wax everybody. How hard can it be? They already dead. Okay. What is this thing? What the hell? Kiire mihinkään, tuli vaan tommonen yllätyskyykky aamuun, että tulikin sieltä asentelija ja kaiken lisäksi siinä asennuksessa vielä kaikki, ei ollut keittiösuunnittelija, oli kussu koko sen homman sitten, että ei saanut kaapin oveen enää paikalleen, kun laittoi sen mikron, niin siinä jää 1.5 senttiä jotenkin jäi vajaaksi se homma, niin nyt joutuu asentelijat olevaan keittiösuunnittelija yhteydessä, että mitenkä tehdään, että tullaanko se uusi kaapi ovi sitten, jossa on 1.5 senttiä kappeempi kaappi sitten. Mut semmosia. Teki ajankuluksi Gran Turismossa yrittänyt rahaa kerätä, mutta jotenkin inspiraatio tahtoisi muuta. Jaa. Mitenkäs siellä on jo... Ruppeeko ne drophyt olemaan jo loppusuoralla, ootko vielä saanut pari lisää? Kumpaan lähtis, vampi vai villakelle? Täs vampi kuulostaa paremmin. Hellman TV. Perhaps
Okei. Who are they? Stop the lieutenant. Lieutenant's coming back for us. And he's coming back for you too, Hellman, you stinking piece of crap. The lieutenant, he's something else. The cunt killers are coming, brah. Them swarming. You can smell them. Atomic B-hole. What is this madness? Oh my god, this is something. Tämä on kyllä jotain, mitä ei ole tullut ihan pelattu. He's okay, woman. Can't afford to lose your roster, man. Okay, man, you call it. Mm-hmm. Breathe. Or Datura bullets. Maybe I breathe. Okay, let's go to the village. Ei tarvii kun saada kasaan 3 auto hinta, eli 25-30 miljoonaa yhteensä kasaan ja onnissa ne kisät 14 miljoonaa. Ei paha. Joo, vähän vaikuttaa semmoista B-luokan peliltä, mutta kai tää joku kulttiklassikko, kun tää on 25th Anniversary Edition Steamin. En mä tästä ole varmaan euroa enempää maksanut. Mutta voihan tää olla ihan hauskaa viihdettä tän näyttelemisen osalta. Eternal death is inevitable. You can have it in a box or standing tall. Your choice. Hellman Fupa crazy man. Village got dead boys. Plenty tough. You're gonna get barbecue man bone there. Maybe juju stick too. What are those? How do you use these roots and what the... Saat sitten muutama. Let's take a breath. Fortress. Complete fortress to rescue Magliano. Lieutenant. The electro posse you're about to face is composed completely of electrocuted mass murderers. Where did they dig these guys up? Yep. In life, they showed no mercy. And now, they've really got nothing to lose. Hmm. What the... Yes. Electro Posse's got very sick dudes, brah. Bad dudes, man. Bad dudes. Yeah, brah. There's the great. Yeah, this actor is the best. Fantastic. Cover me, brah. I'm going in.
am I doing? Okay, that was Fortress. Now we are inside Fortress. Mä en tiedä mitä tässä oikeesti on niinku mitä zombeja. Jotenkin nekin on tehnyt niinku B-luokan näköiseksi nuo kaikki. Onko ne haamu zombeja mitä liene? No sehän oli tiukasti kiinni. Miks me mentiin ihan erilaiseen paikkaan, mutta sitten me oltiin olevinnan tommossa sisällä ja sitten yhtäkkiä me ollaankin. I underestimated you, Lieutenant. I should have listened to your associate, Mr. Maliano. Mm-hmm. Okay. Are we gonna get boss fight? Yeah, that is definitely a boss fight. Magliano rescued, brah. What the? Se on hieno, kun pystyy pelastamaan nuo ampumalla. Se oli pomotaistelu. Ei vittu. Lieutenant? Oh, thanks, Lieutenant. Lemmy Duffy and the captain, they're still back there. That freak Hellman still has them. We gotta get back there. You gotta help them, Lieutenant. You gotta. You gotta. I gotta help. My access card. Use this. Maybe that'll help. Come on. Drink this zombie cocktail. What? Got blood of zombie king. Joo, varmasti jois. I saw some righteous shooting back there, brah. Here, have some coffee. You burned it. Yeah, and what else has he earned? Aren't you supposed to be on watch? Ekana tommoista zombilitkua ja sitten, no otatko vähän kahvia? Hey, brah. Hey, Lurski, brah. There's no kappa paska here, brah. Start watching. Hei, mitä tapahtuu? En mä paina mitään. Okay. That was zombie liquid. Oh
Tää näyttää ihan semmoiselta, mitä oli joskus silloin 90-2000-luvun vaihteessa niitä myrkkypelejä, niin tää on suunnilleen laadultaan vähän sama. Saavutus avattu. Radikaal, brah. Radikaal, brah. Jees, teriis. Jos tämä ei ole käppäpaska, niin mikään sitten ei. Mitä ihmettä? Mitä on sensoredissa? We picked this up on a broadband scanner last night. There was some resistance at first. But the senators, the top brass, they all wanted it. I knew they did. Their decaying, life-ridden bodies were hooked from the first thrill of the battle videos. We called them field tests, of course. But the slaughter was... Joo, oot varmaan paljon pelannut. Joka päivä. Joka päivä pari tuntia korpsekilleriä. Koska miksipä ei. Ne oli sensored juttu. Hirveesti videoita. Top secret. An extinct or long departed culture built these structures. They developed a practical science that we believe has been handed down over thousands of years and ultimately mythologized into what we call today voodoo or black magic. Hellman's genius was to reincarnate the science and marry it with modern technology. And he knew how to exploit the end result all too well. Jees. Teikö mun kaikki kahtoo, vai mikä tässä niinku tää homman nimi on? Bone Plate. Teach I and I to throw babaku man board. Bones give to I picture conjure. Past, present, and future. Winston gonna guide you to what it is you seek. Hieno hammas oli tuolla, muuten tuolla tummaihoisella henkilöllä. Datura plant. I found it in camp, out by jungle. Make powerful zombie killer potion for bullets. Or antidote for zombie bites. Your choice, brah. Breaths are bullets. Life blood. The only permanent cure for you is to get pure blood of Zombie King. This in a vial that Hellman have around his neck. Uh-huh. Zombie cocktail made with highly concentrated Datura plant and a few drops of blood of Zombie King. Protected in fatris. If you drink, poison leave you and you be Jamar for a while, brah. Gonna get me my armor this time, man. What? Gonna get me my armor this time, man. Mitä se sanoo tossa? Gonna get me my armor this time, man. Mikä armor this ba? Gonna get me my armor this time, man. I don't understand anything. Juju stick gives protection from Shadow Man, Black Magic Straw Man, Reaper. Shadow Man. Power get used up. Gotta get a new one. If you hadn't shot them all, I'm afraid you wouldn't be here. Mitä? Tilttas. Tilttas. Ja tuottamaan uudesta. Aa, mä sain siis jonkun...
Achievement in get the best outcome in the graveyard. No, pitää aloittaa alusta näköjään tilt. Tai alusta, kun eiköhän siinä oli joku continue-nappi. Then I get me my hammer this time, man. Okei, nyt me oltiin tässä, mutta miten tässä päästään eteenpäin? Eikö se nyt tässä ollut se peli? Ahaa, nyt me ollaan jossa. Complete quest to earn items. Back to the mission. Help Winston to find treasure. Help Julie get her story. Okay, so Winston's gonna be really miffed that I took his Jeep, right? Big deal. Let's go. Over there. I hear something. That shocks that linked this whole mess to the Pentagon and Project Manpower. Thanks for covering me. Maybe we can do this again sometime. Ei ollut, kun tuli yksi, tuli tota käymään tuo, siis just kun oli aloittanut striimi, niin tuli käymään tuo mikroaaltouunin, integroidun mikroaaltouunin asentaja, niin sitten minä ajattelin, että pistän vähän striimin poikki ja laitan sitten, kun se saa sen asennushomman tehtyä, kun se tulikin aika aikaiseen sitten näköjään. Ajattelin, että laitan paha, kun siinä kesti aika pitkään sitten vielä, kun tuo säätyvät. Sitten oli vielä kaiken lisäksi vielä keittiösuunnittelija kussut tuo homma, että nyt kun se mikro asennettiin sinne niin sitten kaapiovi ei saanut kiinni, eli siinä oli joku 1.5 senttiä mennyt vituralle joku mittaus, että ei ole mitattu oikein sitä, niin kaapiovi on liian iso, niin nyt se on sitten yhteydessä sinne kalustesuunnittelijalle, että laittakeepas 1.5 senttiä pienempi kaappi tulemaan. Kiitos. Integroitu mikroaaltouuni on kalusteisiin kiinnitetty oleva mikroaaltouuni. Se on niinku meillä uunikin on niinku integroitu, että se on niinku siellä kalusteissa, keittiökalusteissa kiinni. Mitäs sitten? No se pääs ei ollut kummonen missio, niin mä käyn vähän Winstonin. Kyllä se varmaan olisi kelvannut, mutta ajateltiin, että otetaan nyt kaikki integroituna, kun otettiin aiko uutta, niin otetaan kaikki viimeisen päälle. Okei, okay, I will cover you. No lentävät on vähän peestä, kun ne tullaan niin nopeeta. Ampu. Winston got his treasure. It was bound for Yucatan from Louis Quince's
audacious mistress, when it ran afoul of any teach that Blackbeard, you know. This went down about 1700, but they didn't have hummers then, so who cares, huh? Come now, let's be jumping. Hei myös sen takia otettu, että on asentaja niitä tyrkyttänyt, kun ihan itse ollaan valittu silloin et kotiin, että ollaan haluttu itse. Ei se ole mikään tyrkytetty juttu. Ihan hyvin me oltaisiin voitu mennä normiin, mutta haluttiin, että kaikki on semmoisia kiinteitä. Yhtenäisen näköinen on tuo keittiö sun muuta. Ei se ole kenenkään tyrkyttää. Hei, no jo on. Kyllä, todella aitonäköisesti. Complete Aaron. Tuonne ei pääse, kato vielä. Mitenköhän sitten kun tuo healthi loppu? Aaron Datura. No, ihan samaa kautta näitä tehdä niitä missionia. Enemmän. Ei ole. Olette aivan väärässä. Siis nuo lentävät, niin et sä kerkii noihin niinku... Nuo on ne ainot, ketkä niinku täällä niinku tekee damakee oikeestaan. Nuo lentävät, kun ne tulloo silleen niin nopeesti, et sä kerkii. Mitenköhän noita AP Shellsia oikein käytetään ees? Complete quest to earn items. Mitähän itemsia täältä saa? Saakohan täältä healthia sitten? Samaa tämä vaan tulle. Mulla on ihan hyvä ainakin tuo räjäyttä. Tulisivat edes noin hittaasti, no. Nyt meni ihan ok tämä. Nyt mulla on healthia vaan 19. Earn items. Mitä itemsiä mä sain tosta? Anna mulle... Zombie liquid. Active the mission. Lähdetään sitten kans mission. Need everything. Datura, Underroot, Juju Stick. Ihan kun ne näkymättömät olisi kimmottanut takaisin ne normiloidit ja otit siitä vahinkoa. Minun mielestä kun ne tappaa taas ne näkymättömät, niin, kun ne, niin sitten ne räjäyttää sen koko ruudun, kun ne saa tapettua. Taas vampia villake, mitä ihmettä? Keep them here. I go around back and get what we need. Mitä me tarvitaan? Shoot.
Tämähän on melkein yhtä hyvä peli kuin Night Trap. Niin näköjään sinä. Too bad. Too bad. Zombie come soon. You keep them here. I go around back and get what we need. Shoot. Tää saa täydet healthit, kun ottaa retryn. Ei sillä ei oo oikeastaan mitään väliä sitten. Niin kannattaako niitä edes noita, jos se kuluttaa helttiä nuo... Että heltti. Let's go to the swamp. Again. Perfect swamp. That excellent hanjarubra. Nyt voi ottaa datura bullets. Ja again, fortress. Place, man. Not a zombie here. Super bowler and dead. No place for you, gal. Hope I have a wide enough lens to get all the flying intestines in frame. Everybody out. Tää on helekuttia. Inside the fortress courtyard. Aha, normal datura, armored piercing. Käytetään sitten boss-taisteluihin tuota. Noita vähän pahempia bulletsia. Private First Class Rolando Fleming. I just want to say that our mission was to destroy an innocent man. Dr. Hellman. I'm the good guy. You and your clowns here are nothing but the political tools of a secret Pentagon operation. Strictly off the books, I might add. Lieutenant, how do you sleep at night? Which reminds me,
time for Fleming's wake-up call. Hmm. Seuraava bossi fight tulle. Siemen und okay. Fleming rescued, bra. I never thought I'd be happy to see your ugly face again. You one bad mother, Lieutenant. Here, drink this. It should ease your pain. His access card. It should open some interesting data files. And now for you, brah. Drink this fupa. Datura. And blood of zombie king. Yes, let's drink. Did you hear that? The best thing that's happened to me all day. Radio Kingston says I'm missing. But he's not. Radical shooting, brah. Your watch. Radical shooting, brah. Tuosta vähän itekseen. Radical, dude, radical. Dakota! Selvä. Taas nämä samat. Going after last partner be bad news fight, soldier man. Then be ready for us. We got to get bullet power fast, or we be meals on wheels. He wouldn't be here if he couldn't deliver, Winston. He knows exactly what he's doing. Yes, I know what I'm doing. Sitten tulee nopeeta. Kyllä semmonen peli tuossa, että ei ehkä tarvii oikeesti toista kertaa pelata. Oi. Zoom, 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 zo
No, miten tämän nyt sanoisi? Me ollaan tätä samaa juttua tehty tässä niinku käytännössä, tämä on jo kolmas kerta putkeen, tässä on nämä samat taustat, samat niinku, välillä on jotain muuta lätinää tuossa, mutta tässä pelastetaan näitä kavereita, mutta tota, ei tää oikein nyt tota, ei tää nyt ehkä ihan jatkoon mene tämä peli. Vaikka mitenkä tämä olevina on joku kulttiklassikko varmaan sitten, kun tuota 25th Anniversary Edition ja sitten pelailen tässä. En edes halua tietää, miten käppänen tää on sitten jollain Sega 32X Sega CD, mikä se oli nyt. Saati, miten sinä sillä tähtäilet, vai onko se siihen joku... Onko siihen joku hiiri vai millä sitä pelataan sillä peliohjaimella? Voin kuvitella, että on muuten aika hirveetä pelatella ohjaimella, että hiirellä tässä nyt saa jotenkin edes tähdättyä ainakin. Ja seuraava pomotaistelu alttarille. Duffy rescued, brah! Joo. Onnea. Mä en tiedä tarvitse, että se onnea. Pikemminkin tässä tarvitaan kärsivällisyyttä tässä pelissä. Että jaksaa pelata loppuun asti. Noniin, nyt. Nyt Hellmanin kimppu. No tietenkin sitä tarvitsit. Another one saved from Hellman's clutches. You a fine shooter, brah. Lieutenant, I got some shots here in the heat of the battle. Thanks. Well, I'm not in heat. You're a watch, Lieutenant. We're gonna
couldn't pull it off that time. We're righteous battle, brah. How many times that guy says a brah? I still think this is bogus idea, brah. This don't get me my hammer. Ja blowgun mission. Got fine juju stick for you, man. Hanjaru. Noni. Hellman. I'm coming to get ya. That was good. And inside the fortress courtyard. Okay. Thank you.
Die! Captain Cooper rescued, bruh! On varmaan ollut mukava olla niin kuin näyttelemässä tätä tähän peliin näitä ähkimisiä. The Navy never touch a moose like that. Look, I'm not supposed to know this stuff, but we gotta stop him before it's too late. For all of us. Drink. Drink. Another partner saved. You're a righteous dude, man. Montako niitä partnereita? Eikä ne pitänyt loppua. Hei, siellä oli jo uuden näköinen. Ai luoja, mitäs sitten? Kill Hellman. No niin. Let's go Kill Hellman. Are you afraid of death, Lieutenant? Don't be. I won't bury you. My boys and I are taking our little show on the road. It's kind of a all-you-can-eat affair, or three squares a day, whichever. I offer travel, adventure. Be all that you can be, Lieutenant. School Montaigne! Land anywhere! They can raise millions of corpses in a matter of days. The government doesn't nuke them only because they can swarm into populated areas. Time for talk is done! This be the address. Come on now. What are you afraid of, huh? That half-dead boogeyman in there. I spit on him. Mhm. Tää uusi kenttä tuli nyt. Hölövetti miten paljon tuli. That wasn't so bad, but if you don't be a fool, girl. They're not done with us yet. Hölövetti kun tullaan niin nopeasti, että sä kärkit. Urhana. You most radical gunfighter man. Yes. In. In school. Whatever we find in this place, brah, I know you can handle it. I will be eating. Works like a combination lock. Get back. Welcome to Wheel of Voodoo. Shando. Yana. What the fuck is happening here? That's it. It's not working. Watch this. No!
No hupsista. The man just shot his gun off 200 times. I think Hellman knows we're here, don't you? Hey, Hellman! You stinking piece of subhuman dog meat! Here we are, man! Come on, get us! The cowardly weasel! Mm-hmm. See this vial, Lieutenant? It holds your life's blood in it. It's the cure. But you're going to have to fight me for it. Because we are the new order. Whoa, man. What the hell? Panokset loppuu. Just 1-0 helttiä jäi. Vai jäi? Vai kuoliko mä? Selvä. Kuolin minä sittenkin. Minä ajattelin, että mä pääsin läpi sen, mutta ei se ole. Ei vittu, joutuu alusta aloittamaan. Eiku, ei ihan alusta. Eiku, joo, jouduttaa tähän samaan taisteluun. Perhana on vähän hankalaa tuossa, kun loppuu panokset kesken, kun tullaan niin nopeita. Eikö näitä voi skipata? Aa, näköjään pystyy. Purhana mikä Hellman. Got a piece of Hellman, brah. Normal, brah. Don't run away, brah. Mitä hemmettiä, sekä oli siinä, tää peli. Tuli niin monta achievementtia ja... It's all over, brah. It's all over, brah. Radical conclusion. Personally, I don't like heroes. What can you say, man? Just got to reggae. Where's that guy? Hey, soldier boy, get your booty down here and leave the lady alone, you poor damn fool. I'm gonna see it. Oh, just a second. Mm-hmm. Mm-hmm, mm-hmm. No, mitä helvettä? No, okei, selvä. No nytkö se sitten pommittavat se? Joo, en tiedä, olisinko mä halunnut pelata 10 tuntia. No just, pitää tämmönen pehmoporno loppuun tähän vielä.
koska miksipä ei. Ai no, oli siinä kyllä pornoilut kuin aika kaukana, mutta... Ei saari. That Lost Corpse Killer 25th Anniversary Edition on PC.